rohkeni niistä valita viisi. Siellä on muun muassa Elviksen Always on my mind, Seija Simolan upea Sulle silmäni anna ja monta muuta. Plus näitä rakkauskirjeitä. Ja Juha Kostiainen häähumussa ja tuoreena kesän sulhasena sitten herkkänä hetkenä lupasi juontaa tämän tilaisuuden. Ja näin me saatiin, kun maksaja ja juontaja ja Puuhanainen oli valmiina, rakkauden asiantuntija soittu myös, niin saatiin tämän kakku valmiiksi siitä nöyränä poikana. Kiitoksia ja toivottavasti tästä levystä on iloa teille. Sehän on se tarkoitus, ei näitä tehdä Ainolle, Reinolle eikä Soinulle ja Juhalle, vaan teille. Ole mun, sillä voit vain unelmat näyttää. Olen sun, öiden ylitse syliin mut suljeen. Kokonaan tämä elämä vierelläin kuljeen. Koetaan täällä yhdessä ilomme aiheen. Jaetaan myöskin surut ja toistemme murheen. Vaikka tie mulla kylmä ja pitkäkin oisi, silloinkin myötätuulet mut luoksesi toisiin.